Terve. Nyt lähdetään kuule kattoon täällä puhallusvillaa. Ollaan puhaltamassa. Ollaan tästä semmonen tarina oli, kun pappa vainaa kysyi meikäläistä puhaltaa villaa. Että no tullaan, saatana sairasta miestä auttamaan. Mie lähdin sinne katolle ja puhaltelin sen täyteen omasta mielestä. Mie en jaksanut enää ja sillä oli mukaan niin huono selkä, että se ei pääse sinne, että se on täynnä. Mennytkö 3 sekuntia, kun se kiikkui sinne katsomaan ja kävi joka kulman läpi. Se olisi voinut itekin tehdä se, mutta ei tehnyt. Minä tehin. Kaveri syöttää villaa ja toinen kaveri on sitten siellä yläpohjassa sitä tykittelemässä. Semmonen homma, että jos sä et oo pelkkä hanskanaulakko, niin ota yhteyttä ja tuu meille töihin. Me tarvitaan oikeasti reippaita työmiehiä ja työhenkilöitä, joilla pysyy iso letku kädessä. Oot sitten imuroija, puhaltaja, syöttää tuonne tavaraa. Laita koodia, jos sä haluat tulla Anpelle töihin. Nyt mä sukellaan tänne reikään. Tää on vähän niinku menis takaisin Lapin keskussairaalaan, missä mä tulin reiästä ulos. On paikat. Katsotaanpa mitä meillä täällä tapahtuu. Mistä mä mahun? Täällä meillä on puhallus kuule käynnissä. Tulee tavaraa nopeasti. Onneksi oli kypärä päässä, kun osuu tuohon. Mä olisin muuten kuollut. Kyllä kuule tavara nopeasti tulee ja alkaa lämpö pysymään. Ei tarvi villasukkia jalkaa. Nyt mie lähden tekemään se reiästä poistumisen. Semmoista tällä kertaa.